Tervetuloa meidän asuntoesittelyyn. Eli me ollaan Luonan kahdestaan kotona, nyt kelattiin tehdä tämmönen video. Tossa on meidän talo, missä on keltaista alareunassa ja mun huone on tuolla. Eli mennään sisään. Kaikissa taloissa on tällaiset portit aina, ettei pääse ketään pahiksia sisään. Ja Lulu! Niin mä kelasin kuvata tän tälleen videolla, kun ei kuvista en saa kauheasti selvää tai tää on tälleen niinku 3D. Tai en mä tiedä mikä D. Tai siis kuvat on niinku 2D. Mut 3D on se, mistä tulee niitä niinku eläviä kuvia. No en tiedä. Sanotaan nyt vaikka, että 52D niin kuvaa nyt. Mutta tässä on tää meidän veranta. Onkohan se veranta? En mä tiedä. No kuitenkin. Täällä on yleensä auto, mutta nyt ei ole ketään kotona. Tuolta pääsee mun huoneeseen. Ja no mennään nyt vaikka täältä sisään. Luona on puhumassa kaikille gachinoille. Siellä on mun kone. Tässä on meidän olohuone. Toi telkkari on vielä tossa alhaalla, mutta se ripustetaan tohon mustalle sitten kun tulee työmiehet. Ja meidän laiskimuskoira. Melody! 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 Hei! Melody! Pääsisi Melody! Ciao! Ja meidän vessa. Ja sen suihkut. Täällä talossa on siis 3 vessaa. Yleensäkin kaikissa prassitaloissa on ihan sikana vessoja, en tiedä miksi. Tässä on meidän vanhempien huone. Ja ainut koko vartalopeli, mikä talosta löytyy, tänne tunnen peilailemaan. Eli meikäläisen uusi Flamengista paita. Jonka mun kaveri osti eilen mulle. Tämä meni sen sinttereille, niin sitten se mannoi sille Suomi-paidan ja sitten se antoi mulle Flamengo-paidan. Tuolla on vessa. En laita nyt valoja päälle, ei varmaan ihan niin kiinnostavaa. Tässä on mun sisko ja huone, mutta mun tosiaan toinen sisko asuu nyt mun kanssa ylhäällä. Ei mun tarvi nukkua yksin. Kaikki vaaleanpunasta. Ja musta aina kaikki ikkunat on ihan sikakivoja parasseista. Just tällaisia, että niissä on niinku käytetty silleen mielikuvitusta. Että ei ole vaan silleen niinku... En mä tiedä miten selittää, mutta just sepä. Ja mun siskon kuvia. Sen vanhemman siskon. Ja sitten... Mitäköhän täällä ois? Löytyy nukke, jonka Luona osti 2 vuotta sitten. Luona on tosiaan 22, eli 20-vuotiaana. Täällä mun mielestä prassitytöt on muutenkin niinku kehittyy. Tai siis ne tykkää pidempään kaikista niinku tommosista tyttömäisistä jutuista. Niin osti sitten nukuen. Tässä mä aina datailen, jos en dataile omalla koneella. Eli kun en laita äätä joskus Facebookissa, niin täällä istun. Meidän ruokailuhuone on kaikkia kuvia. Mä en vielä löydy tosta, mutta ne on laitettu teettämässä semmonen kuva, missä mäkin oon, kun on nyt osa perhettä. Meidän radio, missä kuuluu aina kaikkia kristillisiä, eikä mitä uskonnollisia onkaan. Aina joka lauantai tulee joku jumalapalvelus tosta. En tiedä. Niin ja meidän keittiö, joka on tosiaan aika iso, kokoinen, just kiva. Täällä ei voi juoda vettä hanasta, niin juodaan tällaisesta säiliöstä. Oon pari kertaa juonut hanasta ja heti sen jälkeen tajunnut ja kyllä niinku ällötään. Jep. Eli keittiössä ollaan. Mitäs? Niin tosiaan täällä on kaikki uunit toimii kaasulla. Niin ne ei oo sellaisia, niinku, että lämmittää silleen kokonaan, vaan se lämmittää sieltä alta, että kaikki palaa aina jos haluu. Niinku. En mä tiedä miten selittää, mutta siis kuitenkin kaasulla toimii. Ja meidän täällä aina hinkkailee mun pyykkejä ihan sikana. Meillä on tosiaan toi pesukone, mutta sitä ei oikein käytetä, kun siinä on, siis on vaan niinku vedellä, että siinä on mitään lämpötiloja, niin se ei oikein pese edes kunnolla. Niin täällä siis pistään pyykit. Tuolla on meidän niin sanottu kenkähuone, missä on kaikki kengät ja kynsilakat ja kaikki. No tämmönen pikkuvarasto, missä on kaikkia kenkiä ja kaikkia. Ja mitäs vielä? Niin, silloin kun Vinicius Junior oli elossa vielä, niin tossa on sen koti. En tiedä miksi se on vielä tossa, mutta ei sitä ole siirretty mihinkään. Ja meidän ruokahuone, missä on kaikki ruuat. Ei tosiaan ainakaan Suomessa meillä ole kotona ruokahuone. Täällä on yleensä kaikissa taloissa. Just missä on kaikki tollasia kuivamuoneja ja muita
Ja silityspaikka. Ja mitäs vielä? Meidän pikkuinen puutarha. Ja tässä on niinku tää alue, missä mä otan aina aurinkoa, jossa en jaksa lähteä rannalle, mutta nyt aurinko on aika ylhäällä, niin se ei paista tohon. Tää on tässä Ibiksen ranta, hieno. Ja noi pyörät, toi on niinku toi vaaleanmuodoinen pyörä on oikeesti semmonen peppokilleri, että ei mitään rajaa. Pyöräilin sillä. Täältä menee 3 kilsaa rannalle, niin sitten pyöräilin sillä. Niin sitten oli varmaan 5 päivää sen jälkeen Peppo niin kipeänä, että ei mitään rajaa ihan oikeesti huhu. Ja toinen pyörä rikki. Olisi just kiva pyöräillä rannalle, mutta ei oikein jaksa kävelläkään sinne. Niin. Ja kun ei oo pyörää, niin ei voi pyöräillä. Eli nyt mennään siis ylös näitä portaita ramppaan aina joka päivä 5 kertaa tunnissa. No en nyt ihan. Niin täällä on siis meidän kuivatushuone, jossa on kaikki pyykit ja kaikki. Josta pääsee meidän huoneeseen. En tiedä onko siivottu. Joo ei oo. On vähän sotkuissa nyt, mutta ehkä se ei haittaa. Eli mun ja Luonan huone. Tällainen löytyy kaikkia kivoja kuvia ja mitäköhän löytyy. Mun Brasilia-seinä. Niin. Tuossa on kaikkia juttuja, minne me ollaan menossa ja kaikkia kuvia ja chillattiin. Mun vessa, joka on tässä ihan sotkussa. Mutta jepa, menee siis rempaa kuukauden päästä. Nyt on vielä tämmönen vähän vanha-aikainen. Niin ja mun huoneessa on kaikkia tällaisia lappusia, missä lukee niinku englanniksi ja sitten portugaliksi, että mä oppisin mahdollisimman hyvin kaikki sanastot. Ja mun telkkari, mistä silloin kun mä tulin, niin mä katkoin vahingosta toisen antennin, niin nyt se näkyy mustavalkoisen. Mutta en mä sitä kyllä ikinä kato, niin ei saa haittaa. Jepa. Mitäköhän mä näyttäisin? No tässä näkyy nämä katot, mistä mä joskus ehkä puhuin, että tästä pääsee niinku pomppimaan, jos rosvot tulee niinku ryöstämään, niin ne tulee niinku kattoja pitkin, kun nämä kaikki katot yhdistyy. Ja tosta sitten vaan pomppaa tänne ja menee tonne, mutta me pidetään kyllä lukossa aina tätä ovea yöllä. Jep, on tullut aika päätökseen tää mun video nyt. En tiedä mitä höpisin, mä lähettämään Luona. Lulu! Você está falando com o gatinho? Eu falo que no seu país não tem futebol. Ela, qual é seu time na Finlândia? Aí eu falei, nenhum, não tem futebol. Futebol lá é muito ruim. Luona sanoi just, että Suomessa ei pelata ollenkaan jalkapalloa. Et mulla ei ole mitään tiimiä siellä. En mä kyllä ole mikään suuri jalkapallon fani, mutta nyt niinku pitää harjoitella olemaan, kun mulla on tää paita. Mutta nyt voisin ehkä lopetella. Näyttää naamani vielä täällä. Hienosti. Tää Flamengon merkki. Sempre Flamengo! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. Seja na terra, seja no céu. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo. Tänään on siis Flamengon peli, eli tää paita pysyy nyt koko päivän päällä. Nyt voisin tähän lopetella, eli heipsalallaa ja toivottavasti saitte jotain selvää mun puheesta, vaikka ehkä vähän änkytinkin. En nyt tiedä, mut joo, moikka!